Vuonna 2023 perustettu, tällä hetkellä yksin Suomen suosituimpia YouTube-ryhmiä oleva Toimistopojat aloittivat livekiertojen elokuussa 2024. Aikaisemmin editoitujen videoiden takana toiminut ryhmä suuntaa syksyn aikana 8 eri paikkakunnalle esittämään YouTubesta tuttuja haasteita ja kilpailuja. Selvästi on niin kuin epämukavuusalueella tämä, että ei ole tottunut niin kuin livenä esiintymään. Että kaikkihan nyt on se kamera edessä ja kaikki voi leikata ja voi vähän niin kuin testaa omia rajojaan ja muiden ihmisten rajoja. No kyllä tämä niin kuin vähän helpottaa, mutta huomaa, että kyllä aina jännittää ennen keikkaa, mutta se on ehkä hyvä. Et yleensä jos on pieni jännitys, tarkoittaa sitä, että sä oot oikeasti innostunut. Tämä on sellainen mielenkiintoinen kokemus tämä livekiertue, että kun monella meistä just ei ole aikaisempaa niin kuin tämmöistä live-yleisöesiintymiskokemusta, niin tavallaan, että tässä on niin kuin monelle semmoinen uusi niin kuin alue ja mennään vähän just mukavuusalueen ehkä ulkopuolelle. Live-tapahtumassa suurimman eron luo fanien tapaaminen ja shown aikana yhteinen kanssakäyminen. Nähtävissä oli iloa, jännitystä sekä myös itkua tunteiden purkaantuessa. Toimistopojat eivät kuitenkaan pidä faniryhmäänsä itsestäänselvyytenä ja jopa 2 tunnin yhteiskuvien jälkeen viimeisetkin jonottajat otetaan vastaan innolla ja arvostuksella. Videoita sitten katsoo 100 000 ihmiset ja täällä on vaikka 700 ihmistä paikan päällä, mutta se on tosi paljon henkilökohtaisemman tuntusta esiintyä sitten heille kuitenkin. Se on totta. Arvostetaan tosi paljon sitä ja se auttaa enemmän kuin arvaattekaan, että tulee tukemaan tonne. Sitten tulee semmoinen turvallisuuden tunne ja jos joku tekee semmoisen kivan kyltin ja kaikkea, niin sitten tulee semmoinen, että okei, nyt mä uskallan olla täällä. Juu. Siitä tulee semmoinen niin kuin tervetullut olo. Kyllä me ollaan hyvin niin kuin etuoikeutettuja, että saadaan tällaista hommaa tehdä ja kiitollisia, että ihmisiä kiinnostaa.